sisustustrendo on Yliveskan kaupungissa ja sen yrittäjä on sirkka Kinnunen. Mistä sirkka tämä trendonimi, -trendo nimi tulee ja, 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 mitä teillä tehdään? Sisustustrendo nimen on keksinyt mieheni siinä vaiheessa, kun tätä yritystä perustettiin. Ja trendo viittaa trendeihin ja suunnitteluun. No, kuinka kauan sinulla on tämä oma yritys ollut? Neljä vuotta Ylikin pikkasen jo. Minkä tyyppisiä sisustuksia sinä teet? Ihan vaihtelevasti julkisiin tiloihin ja yksityisiin koteihin, kesämökkeihin. Saattaa olla yksi huone kerrallaan tai sitten ihan koko kokonaisuuksia taloihin ja mökkeihin. Just. Mutta teillä on myös täällä, ette pelkää tämmöistä suunnittelutyötä, vaan teillä tämä trendo sisältää aivan uuden aikaisia, moderneja, hienoja sisustustavaroita. Mitä kaikkea teillä on? No meillä on tota niin, Homein kodin tekstiilit. Sitten meiltä löytyy Riviera Masonin sisustustuotteita ja huonekaluja. Ja lennolia jonkun verran. Ja tänä päivänä tuli ihana kuorma Tanskasta kevät uutta. Onko Tanska se paikka, mistä kaikki kaunis on kotoisin? No Tanskasta tulee paljon semmoista, mistä me suomalaiset tykätään. Skandinaavista. Eli se puree meihin suomalaisiin. Mitäs muita maita näitä, nämä edustaa nämä merkit? Riviera Maisoni tulee Hollannista ja Kant Ruotsista. Eli aika hyvin tämmöistä pohjoismaalaista sisustusmuotia. Kyllä, ja lisäksi hän meiltä löytyy sitten paikallistakin designia, eli Pisa Design Kalajokinen yritys on meillä edustettuna, ja sitten tuo Liminkalainen Palmuira mitäs teillä on pisa designilta? Saunatekstiilit suomalaiseen saunaan. Vain niin. No sitten Minna Salmela. Kun sinulle tulee asiakas ja se haluaa jotain ihanaa keväistä uutta kotiinsa, niin mitä sinä tarjoat? No sisustustekstiileillä voi hyvin äkkiä muuttaa sen kevään kotiin, että vaaliat läpikultavat verhot ja värikkää torkkupeitot ja tyynyt. Ja niillä saa jo piristettyä kummasti sitä kotia kevät, kevätmuotia. Ja nythän on oranssia, turkoosi, vihreä, tämmöiset raikkaat keväiset värit muodissa. No niitäkö te nyt tänä keväänä sitten, kun te teette sisustussuunnitelmia, niin teettekö te niin kuin vähän pidemmällä aikataululla vai, vai, vai niin kuin lyhyemmällä? Kuinka se tapahtuu? Aina otetaan asiakkaan toiveet huomioon. Ne on ykkössijalla. Jos asiakas pitää oranssista ja turkoosista, niin sitten voi asiakkaalle sellaista suunnitella, mutta ne voi olla asiakkaan ei-värejä ja silloin värit on jotakin muuta. No miten sitten tämä valkoinen, tämä maalari valkoinen, joka näyttää olevan noissa sisustuslehdissä oikein suosittua, niin, niin onko se myös niin kuin, oikeassa elämässä tilataanko halutaanko sitä? Äh, sanotaan, että vähemmän, että jos kalusteet on valkoiset, niin silloin halutaan monesti, että seinissä on pikkasen enemmän väriä. Onko tämmöisen mm, suunnitelman tekeminen vaikeaa ja kuinka kauan siihen menee aikaa? Aa, Yleensä tuota, niin se punainen lanka siihen suunnitelman tekoon löytyy aika helposti ja työt etenee, mutta onhan siellä aina niitä pähkinöitä purtavaksi. Mutta se aika, mitä suunnittelun käytetään, riippuu aina kohteesta. No on sinun suunnittelema liike ainakin, joka on hyvin, hyvin, hyvin hyvä tuotemerkki. Eli tämä sik on sinun sisustussuunnittelu. Onko muita No, muutama parturi kampaamme ja täytyy korjata, että ne ei ole yksistään minun, vaan koko meidän tiimin. Minna on ollut vahvasti mukana näissä kaikissa. Aha, yhteistyötä. Ja yhteistyötä ilman muuta. Kiitoksia oikein paljon, oikein hyvää kesää teille ja paljon suunnitelmia. Kiitos. Kiitos.